No oliko tässä nyt 7-8 samaa pelaajaa, että se nyt ainakin tulee ensimmäisenä mieleen. Ja onhan tässä tietysti sitten aika samantyylinen rakenne, että on ne sama tukke, tai siis samantyyppisesti, että on tietyt pelaajat, joilla on se ylivoimavastuu, ja sitten on ne ukkelit, joilla on sitten enemmän vastuuta alivoimapelissä ja oman pääaloituksessa sun muissa. No ei nyt ainakaan niin kuin isossa kuvassa, että totta kai tässä on pari vuotta kulunut, niin siellä on jotakin pieniä yksityiskohtia on viilattu, mutta ei nyt niin kuin näin päällisin puolin nopeasti, kun miettii, niin tule mitään isoa mieleen. Kyllä, tässä varmasti jokainen on innoissaan, että MM-kisat on aina MM-kisat ja kaikki, jotka tähän joukkueeseen on valittu, niin on varmasti innolla mukana. Ja, en mä usko, että päästä miettiä sillä kannilta, että koska viimeksi on MM-kisat pelattu. Että, tämä on uudet kisat ja normaalisti ne on ollut joka vuosi, mutta nyt on vähän pidempi breikki, mutta eiköhän kaikki tässä nyt lähde sitä ensimmäistä peliä kohti keskittymällä siihen ensimmäiseen peliin eikä niinkään miettimään mitään sen kummempaa. No ei, tässä tulisi aika raskaaksi, jos tässä miettisi jo lauantain peliä enemmän. Että, sitten varmaan tuossa huomenna ruvetaan enemmän katseita kääntää siihen lauantain peliin. Että tässä on koitettu valmistautua ja hinkata noita omia kuvioita tuolla treeneissä. Että ei tässä ihan vielä kannattanut katseita ja keskittymistä niin pitkälle vielä.